Ja lisää. Hamikkaa numero 5, Mikko Kalvela. 6, Harri Seppänen. 7, Jari Raikanen. 10, joukkueen kapteeni Keijo Pitkänen. Ja 15, Erik Mikkelsen. Helsingin Hamikkaa huoltavat Eero Neva ja Henrik Detman. Ja Katana aloittaa tänään 5-3. 8, 12, kapteeni Esko Lahtanen. 13, Juhan Mikkonen. 14, Jorma Miikin. Ja edelleen Katana. 14, Ivo Elo. 6, Petri Siikonen. 10, Kari Maalainen. 15, Pekka Essinen. Ja 7, Kekko Soininvaara. Huoltajat Eero Ottava ja Martti Hämäläinen. Tuomareina tänään ottelussa ovat Dan Christensen ja Pauli Suoma. Moottorit Siltakadulla, Suvikadulla ja Suvantokadulla, S-sarjaa. Myönteisesti ollut Pinta Vaate. Ja palkintoina aina ollut Kaiski, mallistoa Anorakki. Kilpailu alkaa. Oh!
3.59, kun Samita tuli ensimmäisen kuriin.
Mikkelsen. Thank you.
Ja tosin.
Häntynen. Thank you.
Saariston virhe.
Kallelan. Thank you.
Pitkänen. Thank you.
Ja Gracias.
tässä pelissä ja pelin hengessä. Ja mikäli kolmanteen otteluun ratkaisu jää, se on keskiviikkona täällä urheilutalossa.